No niin, hei oikein paljon tervetuloa uuden videon pariin. Ja tota, tällä kertaa ollaan todella pitkästä aikaa Gone videon parissa. Mä kyselin teiltä yhteisön kysymyksiä. Ja sinne tuli aika paljon niitä, mutta suurin osa niistä oli samaa kysymyksiä tai sitten semmosia, mistä, mistä, missä ei ole vain yksinkertaisesti mitään järkeä. Suoraan sanottuna niin trollikysymyksiä ja myös muita. Niin mä en ottanut niitä ollenkaan tähän. Tässä on tota semmoinen reilu kymmenen kysymystä. Eiköhän lähdetä tämän videon pariin. Ja jos joku kysymys, mihin sä halunnut vastauksen, niin kirjoita ihmeessä tonne alas. Niin meikäläinen niin vastailee pi. Mutta tota, lähdetään hei ensimmäisen kysymyksen pariin. Miksi sulla on noin vähän tukkaa? Tota, itse asiassa, tota, Mä oon tehnyt tästä videosta tai tästä aiheesta ihan videon, joten tota, käy ihmeessä katsomassa se. Mä en rupea tähän nyt sen enempää selittelemään, koska on tosiaan sen videon tehnyt. Niin se löytyy tosta videon kuvauksesta. Tykkäätkö vielä käärmeistä, kun sulle ei ole niitä enää ja oot paras? Ja hei, kiitos, kiitos, kiitos. Ja tota, siis tosiaan jo tykkään käärmeistä. Mulla meni yhdessä kohtaa aika lailla motivaatio käärmeisiin ja myin ne silloin pois, mutta myös oli se, koska Iida muutti mun luo, ja me asuttiin silloin vielä pienemmässä kämpässä, niin se tila oikeasti oli ihan hemmetin pieni ja siinä kohtaa, niin niistä oli pakko silloin luopua. Ainoa käärme, minkä mä haluan takaisin, on kuningas Boa tällä hetkellä, mutta tota, no, mä en saa hankkia sitä, koska <coughs> Iida sanoi, että hän ei halua semmoista. Käykäis päivimään Iidalle, että vittu, Juhalle käärme takaisin. Mikä kone sulla on ja onko se hyvä ja mikä kone kannattaisi ostaa? <coughs> Multa on siis tosiaan aivan turha kysellä, että mikä kone kannattaisi ostaa, koska mä en niistä hölkisen pölähtämään mitä ymmärrä. Mä yleensä aina kyselen uh, semmoiset, jotka oikeasti tietää ja Facebookissa on tosi hyviä ryhmiä, esimerkiksi just tietokonetuki ja tietokoneapuryhmät. Kannattaa myös Facebookissa käydä siellä kattoon. Siellä saat hyvin apua noissa, että mitä, mikä kone kannattaisi ostaa tai valita osat jos muuta. Ja niin, ja mikä kone sulla on, tota, mä en nyt ihan tarkalleen muista, mutta mä laitan nyt tähän molemmille puolille striimikoneen ja pelikoneen speksit, niinku tärkeimmät, mitä niinku kuin tarvii. Kuinka iso meisseli sulla on, tota, kuinka iso meisseli, sun ventatkaa, en mä tiedä kuinka iso tää on. Onko sulla autoa? Tota, meikäläisillä itse asiassa ei ole autoa, eikä mulla ole myöskään autokorttia. Mä en tiedä siitä, aionko mä joskus aja autokortin. Olen mä sitäkin suunnitellut, mutta tällä hetkellä mulla ei ainakaan minkäännäköistä mielenkiintoa lähteä aja autokorttiin tai mitään muutakaan. Onko sulla sisaruksia? Ei ole, ja luojan kiitos, että ei saakeli oo. Vittu pienenä olisi pitänyt jakaa karkit ja sun muut, voi helvetti. Mikä on sun lempilimu? Tota, nyt kun mä itse asiassa mietin, niin mä en tiedän, miksi mä otin tän tähän, mutta... Öö, meikäläisen lempilimu. Mä juon niin paljon kaikkia limuja saakeli, että... mä tiedä, mä tiedä. varmaan. Ei Jeesus entä. Mikä on sun seksuaalinen suuntautuminen? Tota noin. Justiinsa niin. Sovitaan nyt vaikka, että paahtoleipä. Ootko kokenut, että sulla on peliriippuvuutta näiden kasinovideoiden johdosta? Tämä on oikeasti ihan hyvä kysymys. Ja itse asiassa mä en koe, että mulla on peliriippuvuutta, koska mä pystyn olemaan pelaamatta. Mulla ei ole minkäännäköistä sille niin ongelmaa olla pelaamatta. Ja niin kuin, niin, mä en ole ikinä kokenut mitään semmoista, että niin kuin, mulla olisi riippuvuus siihen, että mun on pakko pelata. Eikä mulla ole ollut niin taloudellista harmia siitä oikeastaan koskaan. Millä servulla pelaat GTA RPssä? Meikäläinen pelaa tosiaan tällä hetkellä Suomi RPssä. Mulla on aivan turha tulla nyt ehottelemaan sitä, että pelaa Pukinmaassa, pelaa siellä, pelaa Saakeli Helsitissä tai missä ikinä. Meikäläinen pelaa tällä hetkellä pelkästään Suomi RPssä ja piste. Milloin Fortnitea? No tässä just on upannut saakeli videota Fortniteista, niin kuinka usein niitä oikein pitää saatana upata? Paljon sun outfit maksaa? Ihan vaan kaverin puolesta kysyn. No, mitä? Öö, 20 euroa, ehkä 30. Ja housuja mulla sitten ei olekaan. Siis jos ootko nyt luulee, että vittu <laughs> sille ei housuja, niin perkille. Meikäläinen melkein aina striimaa ilman housuja, koska niin se on ärsyttävintä. Kun sä istut saatana penkillä ja sulla on munissa oikeasti tylin kainalossa ne saakeli housut, kun ne puristaa. Meinaatko ostaa raketteja tänä vuonna? Ja tota, kyllä mä varmaan ostan raketteja, mutta tota, mulla ei ole mitään käsitystä, että kuinka paljon mä ostan, koska Mä en edellis, tai silloin, äh, se oli, 2017, en muista. Mutta kuitenkin ostin jollain 600 euron raketteja. Edellisvuonna mä ostin about tuhannella eurolla. Mä en tiedä, viittiks mä vie sitä enää siihen, että no niin, tänä vuonna ostetaan sitten tuhannella kahdella tai tuhannella viidellä tai jollain kahdella tonnilla. Koska yksinkertaisesti silloin, kun mä ostin 600 raketteja, niin me saatiin paukutella niitä ihan saatanan tiuhaan tahtia, että me saatiin ammuttua kaikki. Sitten mä mietin, että no, mä ostin siellä tonnilla. Ja se meni vielä tiukemmalle, että me saatiin ammuttua kaikki. Niin mä en tiedä, onko siinä mitään järkeä ostaa enää vielä enemmän raketteja. Koska todennäköisesti mä en ehdi ampua niitä. Mutta joo, hei, siinä, siinä oli kaikki kysymykset tältä kertaa. Ja tota, jos nyt johki sun kysymykseen en vastannut, niin tota, heitä se ihmis tonne alas, niin meikäläinen pyrkii siihen vastaamaan, mutta tota, heittäkää ihmis, hei peukuttele video, jos tykkäsitte, ja mun puolesta se ensi video on